Mitä helvettiä? Ovenin päälle silleen, että mä joudun alkaa ampumassa. Niin voiko joku ostaa tässä olla ase? Joo. Capitaine! Aa, mä tein siihen Joruukin damakeen, mä en nähnyt sitä. Voisko nyt tulla vittu aalle? Mä jaksais vittu joka roundi vittu ratatoida sinne. No voi jumaa. Oi. Joo, aalla oli jettiopilla. No voi morjens, ei vittu varmasti voi ampua näin nopeen opilla. Varsinkaan kun se on vielä sen sluotussa. Ne on siellä kitchenissä edelleen. Kaksi tyyppi. Uskaltaaks tää Neon piikkaama? Pommi. Spike down B. Pommi otettu. Voisi ulttaa tonne kitseni. Spike planted. Last player standing. Missä se oli? Se oli sen pitu tuubin päällä. Voi molo. Nyt on pahat paikat. Oi, mä näin sut. Ai vittu, riittääks se? Et kerkee enää ton takia. Fuck! Ai.